Olen nimeltäni Maria Vekkala, syntyperäinen helsinkiläinen, kokoomuslainen ja kauppatieteilijä, joka on ollut eduskunnassa toistakymmentä vuotta töissä. Toiminnassani olen elänyt paitsi rakkaudesta politiikkaan, niin yhä enenevässä määrin myös kiinnostuksesta taiteeseen. Tänä aikana on ollut nimittäin aikaa ruotia sitäkin, millaista politiikka on taiteena ja millaista taidetta voi nähdä politiikassa. Te olette niin sivistynyttä yleisöä, etten ala käydä läpi taiteen eri teoreetikkojen viisauksia. Ne te varmaan tunnette paremmin kuin minä. Sen sijaan osaan puhua siitä, millainen on ollut oma kokemukseni taiteesta politiikassa. Kaikki tietävät varmasti politiikan vertaukset, milloin teatteriin, milloin muihin taiteisiin. Vertaukset, milloin farsiin, draamaan tai tragediaan eivät varmasti olekaan kaukaa haettuja. Väitän kuitenkin, että monet muutkin kuin taidetta arvostavat ihmiset kuin minä itse syyllistyvät usein älylliseen epärehellisyyteen syyttäessään politiikkaa esimerkiksi juuri taiteen eri lajeja muistuttavasta ominaisuuksista. Tosiasiassa taide vaikuttaa olevan juuri sitä, mitä ihmiset politiikaltakin kaipaavat. Ristiriita syntyy siitä, että samat ihmiset, jotka ilmoittavat toivovansa politiikan olevan niin sanotusti asiallista, saattavat valittaa siitä, miten politiikka on heidän mielestään tylsää, hajutonta ja mautonta. Millaista sitten olisi hyvin tehty politiikka, ellei saisi olla täysin mitään sanomatontakaan? Tosiasia on, että vaikka asioita tai tavoitteita voitaisiin esittää pelkkinä tilastollisina päämäärinä, merkitys niille annetaan tunteiden kautta. Vaikuttavuuden perusta on siis tunteisiin vetoavassa sanomassa. Tunteiden tietoinen manipulointi saatetaan silti katsoa suurimmaksi rikokseksi ihmisyyttä vastaan, johon politiikassa saattaa syyllistyä. Herkintä tunnustelua käydäänkin usein siitä, liikuttaako politiikassa mukana olevaa ihmistä jokin sisäinen ääni vai pelkkä suosion kalastelu. Populismin aave on politiikassa jatkuvasti läsnä. Toisaalta yleisön suosio on välttämättömyys, jotta ihmisen on mahdollista päästä demokratiassa päättävän asemaan. Toisaalta hyvältä poliitikolta edellytetään sitä, että hän uskaltaa myös haastaa yleisöään. Kuvainnollista on se, että sanat polite, kohtelias ja politiikka ovat samaa juurta. Perimmältään politiikka taiteena on oikean kohteliaisuuden taidetta. Tärkeää on löytää paitsi yhteiset tavoitteet, myös yhteiset tunteet. Poliittisilla areenoilla puhe on yksi keskeisimmistä viestinnän välineistä. Olen kuullut oman eduskuntaurani aikani niin moninumeroisen tuntimäärän puhetta, etten uskalla edes arvioida sen kokonaismäärää. Aiheet vaihtelevat, mutta puheen pitämisen tavat ovat yleensä vakiot. Uskottavuutta luodaan paitsi puhutun sisällöllä, myös mahdollisimman painokkaalla puhettavalla. Yksi tapa, jolla olen itse alkanut punnita kuulemaani, on kuvitella se puhutuksi eri tavalla kuin puhuja sen itse tekee. Jossain vaiheessa aloin myös omassa kirjoittamisessani leikitellä sillä ajatuksella, että hyvän tekstin pitäisi toimia millä tahansa äänensävyllä luettuna. Käytännössä tällaisen tekstin tekeminen on erittäin vaikeaa, etenkin kun on niin vaativa lukija kuin mitä itse olen. Tällä metodilla kuulemaansa on kuitenkin mahdollista saada oikeasti uusia näkökulmia. Eräänlaiseen perustyylin puheeseen turtuu. Perinteinen poliittinen peruspuhe, kuten tämä, on kuin teollista muotoilua. Sanoma ehkä välittyy ymmärrettävällä tavalla ilman, että kuulija tulee kiinnittäneeksi huomiota siihen, miten viesti välittyy. Joskus satunnaisesti on kuitenkin mahdollista kohdata jotakin uutta, paitsi sisällöllisesti myös esitystavaltaan. Vaikuttavin puheen aloitus, jonka olen itse kuullut, on ollut se, kun nuorten harrastustoimintaa järjestävän yhdistyksen Ice Heartsin edustaja aloitti oman puheenvuoronsa eduskunnassa laulamalla Timo Rautiaisen Surupuun ensisäkeitä. Voisiko tällaisia puheita olla politiikassa enemmänkin? Muuttuisiko faktojen käsitteleminen mahdottomaksi, jos puhujat ottaisivat käyttöön yhä laajemman valikoiman ihmisten tunnerekisteriä liikuttavaa arsenaalia? Taiteesta politiikassa ei voi tietenkään puhua ilman, että sanoo jotakin poliitikkojen ulkonäöstä. Värikäs on kiinnostavampi kuin harmaa. Toisaalta monilla on halu esiintyä korostetun asiallisina ihmisinä pukeutumalla harmaasti ja myös kannattamalla tällaisia harmaita ihmisiä. Jonkin verran yleistäen voisi ehkä sanoa, että länsimaisessa kulttuurissa yletöntä värikkyyttä on totuttu pitämään hieman epäammattimaisena. Sama toimii myös painetussa sanassa. Musta valkoisella on vakuuttavampaa kuin värikäs värikkäällä pohjalla. Onko sitten niin, että mitä vähemmin
värin ja kuvin politiikassakin viestitään, sitä enemmän asiaa onnistutaan välittämään. Eivätkö kuvat kuitenkin kerro usein enemmän kuin 1000 sanaa? Iso osa esimerkiksi internetin sosiaalisesta mediasta on perustunut nimenomaan tarpeeseen välittää kuvia. Siitä, mitä kuvia ja miten välitetään, voi päätellä paljon ihmisen mausta ja myös arvostuksista. Ehkä sisältöä diktoitunut ihminen kaipaa kuitenkin edelleen enemmän. Sanojen käyttö sosiaalisessa mediassakin kertoo siitä, että on ollut ihminen, jolla on ollut ajatuksia kokemastaan. Parhaimmillaan ja pahimmillaan kuva on kuin vaate. Kaikki tuntevat sanonnan, että vaatteet on aatteet. Oletko kuitenkaan koskaan ajatellut, mikä aate olisit, jos olisit vaate? Ensimmäinen aate, joka tästä itselleni tulee mieleen, on protektionismi. Kuva tai vaate voi peittää ihmisen ja kaiken, mitä hän on. Toisaalta vaate voi tehdä näkyväksi jotain alastomana näkymätöntä. Antakaamme siis surutta arvoa myös vaatteille, vaikka aatteet voivat olla vain ihmisen. Vaatteilla voi edistää myös muuta tavoitteita kuin sosiaalista miellyttämistä, esimerkiksi kotimaista työllisyyttä ja designia. Vielä lopuksi muutama sana vapaudesta. Vapaus on yksi taiteen tärkeimmistä edellytyksistä. Voiko johonkin käytöskoodiin tai pukeutumistyyliin jumittunut poliitikkokaan olla aidosti vapaa ihminen, politiikan ja oman elämänsä taiteilija? Kuuluminen johonkin ryhmään on välttämätön edellytys sille, että voi edustaa jotakin. Kun nyt olen aloittamassa omaakin poliittista toimintaani tulevissa kuntavaaleissa, toivon kuitenkin, että pystyn säilyttämään vapauteni myös vaihteluun. Kamalinta, mitä voisin omalla kohdallani ajatella, olisi sitoutuminen johonkin kestohymyyn tai olemassaolon tyyliin. Ihmisen pitää saada olla myös enemmän kuin mikään yksittäinen vaalilause. Kaikista eniten arvostamani poliitikkotyyppi huomioi kaikki, ei vain jotain pientä erityisryhmää. Politiikassa on pystyttävä olemaan positiivisesti olemassa muillekin kuin vain jollekin pienelle valintaan riittävälle ryhmälle jonkin alakulttuurin edustajia. Väitin aluksi, ettei taide ole mitään ilman siinä nähtävää sanomaa tai merkityksiä. En halua siis päättää tätäkään puhetta ilman tietoa siitä, mitä itse pidän tärkeänä. Arvostan kauniita vaatteita, kotimaista designia ja muutenkin muita huomioivaa panostusta ulkonäköön. Elämässä on kuitenkin muitakin tärkeitä asioita. Kaikista arvokkaimman sanoman olenkin pyrkinyt tavoittamaan kielen ja sen monimerkityksisyyden kautta. Kiteytykseni politiikallekin tärkeimmistä ilmiöistä, syrjäytymisestä sekä vastaavasti hyväksytyksi tulemista on lyhyt ja se kuuluu näin. Mitä tapahtuu, kun tähde ja tähti yhtyvät tai muuttuvat toisikseen? Tähteytymistä? Tätä voitaisiin pitää ehkä elämän tähdellisimpänä kysymyksenä. Kiitos.